Moikka vaan, nyt pelataan tätä Clash Royalea. Me mennään Friendly Battleen Eukan kanssa. Ja me mennään myös ehkä johonkin toiseenkin matsiin. Kai. No, mennään nyt tänne Eukkaan. Joo, Eukka aloitti tämän vasta ihan hetki sitten. Tämän pelin siis. Elikkä... Niin, se on mikään fail, jos se hävii tän. Niin kuin se varmaan hävii. Ehtii! Tökäle. Noin. Hei, mä oon saanut tässä 2 uutta epikkiä. Eiku, en mä muista paljonko. Mä oon saanut nämä 2 tässä. Noni, voitto nyt. Nyt vaan ei ootella. Noin, voitto. Voitto kotiin. Ei oo. Voitto kotiin. Voitto. Että varmaan voit. Joo. Voitto. Nyhkytin. Nyt vois mennä vaan ihan normimatsiin. Koska mä kuitenkin voitan Eukan koko ajan. Mä en menetä trooppeita tässä. 3-0. Ihan hyvä voitto. Mä menen normimatsiin. Tai tää. Nyt matsissa ollaan. Miksi mä sanoin tolle? Koska kaikkihan tietää, että me ollaan matsissa. Aha, tossa oli toi pommi. Mä en edes muistanut. Musketööri. Tässä menee nyt mun 2 ainoata tyyppiä, jotka ei oo epikkejä. Tai siis mitä mä käytän. Jee, oh. Nyt ei noi barbaarit toimi mulle. Koska mä oon niin pro. Mä oon pyllystä revitty oraava. Jep. Kiitos, Eukka. Olepa hyvä. Se oli vain kohteliaisuus. Joo. Balloon. Balloon. Onks sulla balloon? No mä käytän sitä just nyt. Ja. En mä voinut Mä tietää. tapan sen. Yes. Tapat. Sä tapat sen. Sillä mä tapan sut. GG, se on aika hyvä. Se balloon. Ite oot. Häh? Mä sanoin, se on aika hyvä se balloon. Sit sä ite oot. Tossa barbaris kuuluu tosi outo ääni. Ne on silleen jos ne hakkaa. Noniin, Okei, kuole! Vastustaja on ihan hyvä. Ei kitsi. Yes. Opponent has left the mats. Hauskaa kuin balloon. Ai säkin Näin. käytät balloonia. Nyt baluuni. Toimi balloon. Jee. Voi hitsi. Voidediin. Eiku. Good game. Silver chest. Yippee. Ei! Häh? Hävisit. Mä just hävisin. En tykkää. Heti
suostuksen. Siis oliks ton nimi Dumbledore? On. Okei. Okay. Mulla olla prinssi Goblin Barrel, Skeleton Army, Balloni ja tämä siis mulla on Balloni, Giant Skeleton, Baby Dragon, Skeleton Army, Goblin Barrel, prinssi, musketööri, Mini-Pekka, Knightti, Archeri, Goblini, Giantti, Valkyyria, Pompperi, Spear Goblini, Goblin Hutti, Arrowsi, Farpalli, Minioni, Skeletoni, Pomp Toweri, Tombstone, Barbaarit, Kannoni, Barbaarihutti, Rokketti. Mulla on 26 tyyppiä. Mä oon paras, koska mun klääni on paras. Tulkaa kaikki mun klääniin. Nimi on Suomi 2 ja se on toinen. Niin se on, kun kirjoittaa tänne hakuun Suomi 2. Se on tämä toinen. Eiku, soika. Eiku, se saattaa olla eka tai toinen. Koska Eukalla se oli eka. Mutta varmaan koska tää on mun oma klääni, niin sit se on varmaan niinku jotain. En mä tiedä. Eiks mä voi oikeesti muuttaa tätä nimeä? Et. Voi! Voit painaa mistä? Tää on muuten open. Se pitää olla 200 pokaalia. Ei tarvii yhtään. Lag. Ja tässä on tää. Näin. Suomi 2. Mä oon mun kläänin paras, koska mä oon pro. Yeah. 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 Toimisko? Yeah. Yeah. Sitä on level 4. Mä oon 6. Mikä tää promote on? Do you relevant to promote the to elder? Eukka, mitä se tarkoittaa elder? Eiku promote siis. En oo varma. Et oo varma. Kyllä sun pitäisi tietää, kun mäkin tiedän. Mitä se sit tarkoittaa? En mä tiedä. Jesperi. Ihan nobo. Nobo. Vähän vaan mua parempi. Kirjoitetaan Google-haku. Joska. Google-kääntäjä. Google-kääntäjä. Tälläkin on ihan hyvin näitä epikkejä, mutta mulla on enemmän. Mä en tiedä ketään, jolla olisi 6 epikkiä. Ainakin silleen, että ne käyttää niitä. Spellvauleyhin. Google-kääntäjä. Ja Spellvalle. Mä sitten... Joo, näitä on sitten Vanilla Areenoilla, missä on. Kiva. Kiva. No, tää video oli tässä.